Tässä on Ladan kaikki hevosvoimat otettu käyttöön. Tässä sitä mennä porskutetaan Helsinkiä kohden. Aika vakaahan tän on ajettava, vaikka on näitä venäläisiä Romiksen renkaita, niin kyllä ne vaan eteenpäin kuljettelee. Ei tätä rattia nyt niin kauheasti tarvitse tästä pyöritellä, että täytyy olla varovainen. Nehän saattaa levitä ihan koska vaan noin renkaat on. Kyllä tässä Ladallakin vissiin ohikin pääsee näistä eräistä täällä. Nopeutta pitäisi olla ihan riittävästi. Koitetaan mitä lähteeks tää mitenkä. No, ei viitti kovempaa, mutta kyllä perkele tuntuu liikkuvan. Nää nykydieselit on tällaisia. Nää lähtee, laitoin tähän turpon perkele tähän omaan vehteeseen. Loppukohan nyt tän ukon ladailut tähän paikkaan. Aika rapsakkaan kuntoon on päässyt ladan pohja. On se vaan totta, että kyllä ne vaan maaksi muuttuu näkin. Toi on aika rapsakkaassa kunnossa tossa kohtaa. Ei tää kyllä mene minkään valtakunnan katsastuksista läpi tällaisena kunnossa. Täällä on pehmeitä kohtia.